No niin, tervetuloa jälleen. Minkä ottaisin sisällön kyytiin? Tämä nyt on vähän ehkä tavallisuudesta poikkeava. Mennään aika lyhyen kaavan mukaan nyt tässä videossa. Katsotaan, minkälaista palautetta tulee. Ja tuota noin, ennen kuin paljastaa, että mitä ollaan hakemassa, niin pikkuinen puffi. Jos Toyota Camry Hybridin, eli uuden Avensiksen tilalle tietyllä tavalla tulleen Camryn, Koea jo rappari kiinnostaa, niin se löytyy tuosta nettisivun, nettisivun kun nettiauton etusivulta. Ja tuota, se on tänään aamupäivällä julkaistu ja nyt jo melkein 3000 lukukertaa, että kyllä auto kiinnostaa. Ja sitten nettiauton YouTube-kanavalta löytyy myös jo video kyseestä autosta, eli, eli tuota, kannattaa tsekata, jos kyseinen auto kiinnostaa. Mutta sitten tota noin, tähän, tämän, tämän kertaiseen, minkä ottaisin sisältöön, ja, ja tota noin, mulla kävi sillä tavalla, että tuossa ajelin vähän aikaisemmin Mazda 3.3 F perässä siis ihan tänään. Ja tota, sitten rupesin vaan miettimään, että kun se oli hienossa kunnossa, että tota, siinä olisi kyllä sitten yksi semmoinen auto, mitä itse ainakin miettisi, aika tarkkaan, jos, jos tota noin, niin pitäisi niinku semmoinen tonnin auto löytää. Ja, ja sitten mietin, että no mitäs muita niitä semmoisia on. No nyt sitten tulee mieleen golfi. Ja tota noin, sitten tulee mieleen tietysti korolla. No golfia löytyy kyllä tonnilla myös sitten Generation Golfia, eli eli neljättä sukupolvea. Ja tuota noin, tämähän on kakkosuupalo mikä tuossa näkyy, ja tuossa taas sit on Korolla 94 vuosimallia, mutta, mutta tämä Mazda on vähän tuorempaa 98. Mm. Mutta oikeastaan tässä on ne kolme, että jos tonnin, tonnin, autolla pitäisi ajella, niin kyllä se, kysymme niin kuin hyvin lähellä olisi, että joku näistä, okei tietysti Golfi voisi olla uudempaa, Korolla voisi olla uudempaa, jos löytyy niin kuin fiksua, mutta näissä nyt on ainakin sitten niin kuin tekniikka hyvin yksinkertaista, ja tota, toki tietysti täytyy muistaa sellainen asia, että autojen turvallisuustekniikka on kehittynyt, erittäin paljon tässä vuosien varrella. Ja, ja tota, nämä autot ei ole vielä mitään kovin kolariturvallisia. siinä mielessä jos niin kuin uudempi, vaikka nyt se, 2000, oliko se nyt 2001 vai 2002 tullut korolla, niin olisi olis turvallisempi ja fiksumpi vaihtoehto. Mutta mä nyt kumminkin otin nämä nyt tähän esimerkiksi. Tässä on tämmöisiä niin helppoja ylläpitää, halpoja ylläpitää autoja. Ja, ja tota, nämä aika kivoja vaihtoehtoja. Nämä taisi olla vielä jokainen, yksityisellä myynnissä, joo just näin, niin kiva tuoda sitten näin perjantai ratoksi vähän sitäkin puolta esiin. Mutta katsotaan nämä nyt läpi, lähdetään vaikka tuosta vanhimmasta eli 89-vuosimallisesta Golfista, jolla on ajettu 280 000 ja tota, ikään kuin 31 vuotta, niin, niin 280 000 niin kuulostaa aika, aika vaatimattomalta määrältä, mutta tota, äh, luotetaan nyt siihen, että se pitää paikkaansa mutta että tätä golfia oli paljon Suomessakin ja tota, edelleenkin niitä jonkun verran näkee, mutta ei enää kyllä entiseen tahtiin. että melkein voi sanoa, että sitä kolmoskoppasta sitä näkyy enemmän sitten Generation Golfia ja vitoskoppasta ja niin edelleen, mutta tota, golfilla tullut, tullut ajettua aikanaan ja myös jettana tätä niin samaa autoa ja tota, tuttu, tuttu, laite ja, tota, vankka, vahva perus, perusauto kaikkinensa. 75 heppanen kone ja, ja yhdistettyä näyttää 7,8, että mikä kaikkein ta taloudellisin, mutta tota, täytyy muistaa, että tuon tekniikan, tekniikan tota aika oli aika kauan aikaa sitten. No sitten, jos mennään seuraavaan, ja se oli tämä Korolla, 94 vuosimallinen, ja tässä nyt oli tonnin ja tonni sata, mutta mittarilukema tässäkin kyllä hyvin, hyvin tota, noin pieni, 195 000, mutta täällä oli kyllä sitten selitys sille, Eli tämä on ollut sitten perheessä, yhdessä perheessä 16 vuotta ja hyvin huolettu pientä, pientä tota noin niin, ruosetta nykyisin omistajan mukaan on, mutta että pitäisi olla siisti siistikuuntuneen ja kuvien perusteellakin voi näin todeta. Mutta siinä kanssa semmoinen niin sanottu ikiliikkuja. Ja tota, mikä tässä oli, on niin, että tässä oli se, mm, muistelin, että jossain näistä oli jopa ilmastointi, mutta tota, ehkä se oli joku muu sitten, mitä mä en tähän ottanut, koska ei tässä nyt, en usko, että ilmastointia on tarjolla. Katsotaan tota vielä toi Mazda. mitä siinä oli? Eli 258 000 ajettu 98 vuosimalli. Tämä nyt ei 22 vuotta vanha ja siinä on tullut kovasti hinta alas vielä, että on pyydetty kovempaa, mutta nyt on sitten tonnin lappu. Ja tuota, halvat on käyttökustannukset nykyisen omistajan mukaan ja lähes ruosteet on. 88 heppanen. Tämä on kyllä ihan asiallinen auto ajaa. Tämäkin on hyvin tuttu, tuttu peli tullut ajettua tämmöiselläkin aikanaan. Ei kyllä omana, mutta noin muuten. Tota, Tämä nyt on, on kanssa kuvien perusteella hyvin siisti kuuntelua. No, tämmöiset vaihtoehdot ja tämmöinen tarina tällä kertaa on hyvin tälle lyhyesti virsi kaunis. Ja tostahan me nähdään noin varusteet, mitä siellä on. Kahdet renkaat. Näköjään tuossa ei ole merkitys koronassa, ainakaan kaksi ja renkaat syystä tai toisesta. mutta Ja, tota, mutta, ja sitten katsottu On aika tuore tapaus taas katsotuksen puolesta. Tämä golfi katsotaan, koska tässä oli tässä matstassa katsastus. Sitä ei jostain syystä nyt ole tänne merkitty hmm. erikoista. Koska näin, jos tämä nyt on kumminkin täällä, että myydään iso ajoneuvon tieltä pois suoraan ajosta. niin näin ollen voisi olettaa, että se on katsastettu suoraan ajosta. Mutta joo, mä oon luvannut aina sitten valita sen, sen minkä mä nyt tällä hetkellä ottaisin. Ja, ja kyllä se nyt tässä tapauksessa, niin tuohon Matsdaan, Matsdaan kyllä menisi johtuen siitä, että tota, se on tuorein ja vaikka sillä nyt on enemmän ajettu kuin tuolla Korollalla, niin, niin, näytti siisti kuntoiselta ja vieläpä tuo hinta on sitten laskenut sieltä pyynnistä, niin ehkä silläkin joku pieni psykologinen merkitys on, vaikka se nyt ei ihan hirveästi pitäisi, pitäisi vaikuttaa. Hinta on se, mitä siitä pyydetään sillä hetkellä ja toki siitä sitten pyritään vielä kauan tilanteessa ehkä tinkimään jotain, mutta epäilisin, että tässä kyllä saa hyvin halvalla hinnalla, niin, niin tota Fiksun, Fiksuun käyttöauto, jolla, jolla, pystyy vielä sitten ajelemaan vaikka kuinka pitkään halutessa, mutta haluan kyllä painottaa sitä asiaa, mitä tuossa aikaisemmin sanoin, että, että turvallisuus on autoissa parantunut niin paljon, että jos vaan suinkin on mahdollisuus satsata vähän enemmän ja ottaa vähän tuorempi auto, niin kannattaa, kannattaa sen ihan sen turvallisuuden nimissä. Mutta tällainen sisältö tällä kertaa. Kiitos kun seuraat Kaara-television YouTube-videoita ja ihan kaara-televisiota muuten, ja jos tykkäät näistä meikäläisiä autovideoista, niin pistä ihmeessä kanava tilaukseen ja kello päälle, niin tiedetään aina, kun tulee uutta materiaalia. Palataan, ja oikein hyvää viikonloppua!